Okei, mä taisin pistää jotain pois päältä justiin, taikka tehdä Frapsille jotain tosi omituista, koska... Helvetti, mä vaan lataan peli. Quicksave tosta noin noin. Mitä turhaan käyttää jotain näppäimiä, kun tommonenkin löytyy? Okei, mun tarvitsee varmaan tonne päästä, joten yritetään mennä takaisin ylös sillä, ettei pudota. Noin. Hypätään tonne. Ja tonne. Ja... Sit kokeillaan mennä. Nennän vittu sentään, melkein kuoli, mutta en ihan. Noin. Mennään tosta noin. Ei. Noin. Kuilla. Haha. Okei, tää ei näytä hyvältä paikalta, joten pistän tohon tallennus. Tuliko sieltä noin helikopterissa? No juu. Hei! Itse asiassa, että ei sitä mennytkään yhtään hassun. Mä ajattelin, että mä olisin totaalisen kuollut tässä sanotun taistelujäljellä, mutta... Voi ei. No niin. Okei, se ei mennyt erityisen hyvin. Se meni itse asiassa ihan perseeseen. Taas toi sen mieluummin. Ammutaan toi helikopteri alas, jos tällä pystyy sen tekemään. Okei. Pum. Siis mä jotenkin liikuttelen tää tykkiä niinku sillä lailla ylös alas. Pitäis mun ampua sille joku... just näin itseni, hän muut sille kuuluu ampun, noni. Mitä? Ei, näin. Perse. Uudestaan vaan. Noin. Tallennus. Ja pistää pauksille vähän aikaa. Okei, ja jatkuu. Toi ja pois, ja... Perkele! Noin. Tamtaas toi vielä alas tosta noin, mä voin sen kuitenkin tehdä. Eiks niin? No ei sitten! Perkele, minä rupesin siihen ammuksia tuhlaamaan. Ja nyt kone, peli kaatuu, eiks niin? Kyllä. Jei, no tähän onkin hyvä sitten lopettaa, jipii! Joo, jatkuu myöhemmin. Morjes. Okei, Half-Life jatkuu siitä, mihin se viimeksi jäi. Ihanasti kaatu peli. Boom. Die. Haha, jes. Okei, nyt mennään vaan perkeleesti. Täällä oli tää helikopteri, mä... Voi vittu. Mennä sinne. Ai. Haista vittuu. Yeah. Tapoiks mä sen? Tapoi, yes. Harmi vaan, että se pääsi osumaan mua pari kertaa. Pitäisi sen ottaa pikatallennus ja... Kyllähän päästäänkö näistä ovista mihinkään. Sieltä tulee armeijatyyppi, mutta ei hätää. Milloin tykki? Sitä vaan enää mä tapa ketään. Perkelee helikopteri. Let's go recon. No niin, tulee loivaa, kun loistavaa käyttöä tälle vitsin ampparipyssylle. No niin, saiks mä sen hengeltä? En, mutta kohta saa. Toi, ampuks mä joku oikeesti? Mites mun mennä nyt minne? No niin, lopultakin se kuoli. Tietysti se on tallennus. Miksä toinenkin tyyppi vielä? Move in. Mutta on sille vähän amppareita perseeseen. Toivotaan, että se kuolee nopeasti.
Okei, okay, noni. Mä pitäis mun ampua toi pirun. Au! Eikä! Virkele, se oli just siinä vittu. Pitäis mun ampua toi vitu helikopteri alas tuolla? Mitäs se on? Tuolla ammuta sitä moottori. Mistä tohon toiseen? No niin, mene, älä nyt siellä räiski yhtä. No niin. No niin, hoidut. Oh, saakeli kuolen muka. Blood loss detected. Ei haittaa mua, mä oon täydellistä terästä. Ah, ei se mitään. No niin, katsotaan. Nyt on helikopteri saatu pois perseestä. Mä en tiedä kyllä olisiko mun pitänyt tappaa sitä taikka mitään. Authorized personnel only. No, mennään tähän suuntaan. Katsotaan minne täältä päädytään. Nyt on kyllä jotain pahasti vialla. Onks mä niinku mä kerran ihan totaalista ympyrää täällä? Mikäs suihkari sieltä nyt tulee? Kohta räjähtää jossain, mä lennän taas palasena seinille. Pitäisikö mun oikeesti vaan ampua tällä jotain? Pystyis mä ampua tällä ylöspäin taikka mitään? En. Joo vaan pystyis mä ampua sillä ton ove? No niin, käännys. Käänny. Niin, käännyks enemmän. No. Okei, sitä voi kääntää enempää. Mä tiedän oikein. Tässä vaikutti perä hangari, mutta eihän tältä pääse mihinkään. Täällä oli vaan örkkeä ja toi ovi tuskin tosta nyt hirveesti mihinkään aukee. Siellä on kyllä jonkinlainen mörkö kuuluu. Tää saatana naksunta. Just siellä oven takanakin vielä kaikkea. Pitäisikö mun ampua tätä ove? Vitsi, en minä tiedä, minne mun pitäisi mennä. Pitäisikö mun heittäisi joku granaatti tai niinku jotain? Heitäis tommonen. Okei, tyhmä idea, sitä tapahtunut yhtään mitään. Elikkä... Onks täällä ylhäällä nyt siis mitään sellaista, mitä multa on jäänyt huomaamatta? Kenties joku tuuletuskanavan tapani jossain täällä laatikoiden takana piilossa, joku salainen reitti taikka ovi taikka ihan mitä tahansa. Ei. Mä en jäänyt huomaamatta kyllä yhtään mitään. Wow. Onks täällä jossain jotain snipereita, jotka räiski jostain tornista? Ääni tulee niinku oikealta, mutta en mä näe ketään missä. Huh. Nyt se kuuluu täältä. Paf, paf. Tuskin mä, siis en mä ainakaan usko, että mä väärään suuntaan on mennyt taikka mitään. Kai tää ihan... Hetkonen. Ei täältä... Mulla on mitään hajoa, minun mun pitäis mennä. Mä oon totallisen jumi. Mä kiertän ympyrää tässä näin. Kaikkien paikkoihin tietääkseni jo mennyt, mihin mä voin päästä. Oho. Ei oo kyllä yhtään raketteja käytössä, mutta niinku miten mä tostakin ovesta pääsen läpi, että mulla ei ole mitään, millä mä avaisin sen ja... Täällä ei oo mitään, ainoa niinku järkevä paikka on tää ovi, mutta... Siitä pääsen läpi millään ja miten sitä se lukee? Bensahuone. No smoking in this area. Okei. Okay. Harmillisesti vaan siellä näitä olevan mitään, paitsi jos se meinaa, että...